Huolellisen anamneesin lisäksi olkanivelen tutkimiseen liittyy tutkimussarja, jolla pyritään selvittämään, mihin anatomiseen rakenteeseen olkanivelvaiva mahdollisesti liittyy. Onko kyse kiertäjäkalvosimen jänteen vaivasta, labrum vaivasta, instabiliteetistä tai kenties AC-nivelen vaivasta? Olkanivelen testaaminen voidaan aloittaa etunostolla ja sivunostolla, joilla testataan supraspinaattusjänteen funktiota, liikerajoituksia ja mahdollista kipua. Vastustetulla sivunostolla testataan supraspinaattusjänteen ja lihaksen toimintaa ja mahdollista kipua. Tarkistetaan käden vapaa vienti niskan taakse. Seuraavaksi tarkistetaan sisäkierto selän taakse ja katsotaan, mille tasolle potilas pystyy kätensä asettamaan. Suoritetaan ulkokierron vapauden tarkistus ja sen jälkeen vastustettu ulkokierto. Seuraavaksi katsotaan olkanivelen abduktio ulkorotaatio ja siinä mahdollisesti esiintyvä kipu ja liikerajoitus. AC-nivelen palpaatio. Ja sitten käsi suoraan edestä ylös. Lopuksi niin sanotulla O'Brienin testillä voidaan testata mahdollisia olkanivelen ylälabrum vaurioita. Keskiviivaa. Peukaloa alas, nosta mun käsi ylös, ja sitten perusasento.